Olen Sami Rive, pitkän kokemuksen omaava terveydenhuollon ammattilainen Lahdesta. Lisäksi minulta löytyy työkokemusta pelastuslaitokselta, ammatillisena opettajana toisella asteella toimimisesta sekä puolustusvoimien siviilitehtävistä. Haluan edistää ratkaisuja, jotka tukevat hyvinvointia, turvallisuutta ja kestävää kehitystä sekä tiivistävät kaupungin ja hyvinvointialueen yhteistyötä. Tiedän kokemuksesta, että asiat eivät tapahdu itsestään, vaan ne vaativat sitoutumista ja tekoja. Olen valmis tekemään töitä paremman Päijät-Hämeen puolesta ja rakentamaan kaupunkia sekä aluetta, jossa arki sujuu meillä kaikilla. Ole sinäkin oikealla asialla ja äänestä Sami Rive.